Sitten pykälä 95, eroanomus luottamustoimista Katja Saraketo ja uusien edustajien valinta. Avataan keskustelu. Puheenjohtaja, tekniikka tuossa äsken pystynyt ilmoittamaan, eli jätetään eriävä mielipide, toimitan kirjallisena se hallintojohtajalle. Selvä, huomioidaan. Ja avataan keskustelu. Rajamäki on poistunut toiseen kokoukseen. Joo. Eli pöytäkirjan tarkastajillekin tiedoksi, Kari Rajamäki on poistunut toiseen kokoukseen. Ja varajäsen Joakim Ultak tulee hänen tilalleen. Ja avataan keskustelu pykälästä 95. Ja puheenvuoro Jorma Saastamainen. Mennäänkö niin, arvoisa puheenjohtaja, mennäänkö niin, että esitän nämä Katjan paikat kaikki kerralla tästä, vai vaikka kerralla? Joo, ihan samalla voi esittää. Joo. Joo. Elikkä mennään järjestä. Kaupunginvaltuuston nousee Keijo Kaunisto, kaupunginhallitus Jyri Puustinen, sivislautakunnan kaupunginhallituksen edustaja Jyri Puustinen, vammaisneuvoston varajäsenyys Jyri Puustinen, yhteistyötoimikunnan jäsenyys Elina Kuvaja, Itä-Suomen päihdehuollon kuntayhtymän valtuuston varajäsen Soili Tonteli. Sitten ne oli laitettu, varmasti tuli kaikille, luottamusportaalissa oli tämmöinen luottamushenkilövaaleja valmisteleva toimikunta. Katja Saraketoa ei ole kuulemma siihen valittu koskaan, eli sitä ei nyt ainakaan meiltä valita. Kiitos. Ole hyvä, Olavi Marttikainen. Arvoisa puheenjohtaja, ensin pitäisi myöntää, että mä eroin, kun voi olla uusia valita. Joo, ne on tässä samaa pykälää laitettu, mutta hetkinen. Joo. Eli todetaan, siellä oliko puheenvuoropyyntö Jaakko Ikosella, vai onko jäänyt varha puheenvuoropyyntö? Ilmeisesti vanha. Joo, hyvä. Eli tosiaan ensin todetaan, että Katja Saramedon kerrolle myönnetään ero paikkakunnaton muutosyöksi näistä mainitusta luottamustoimista päätetty. Ja hänen tilalleen valitaan jäseniksi. Nyt antaisin puheenvuoron hallintojohtajalle, mitä tulee kirjattavaksi pöytäkirjaan, niin saitko ylös? Mä toivon, että laitetaan vielä, saadaan varmasti oikein. Tuli niin nopeeseen tahtiin. Joo. Sitten jos saa kirjallisesti. Jorma Saastamainen, laitatko kirjallisesti valitut jäsenet vielä hallintojohtajalle tiedoksi, niin tulee pöytäkirjaa oikein? Käykö rauhallisemmin läpi vielä tässä, niin on ehkä helpompi nyt. No joo, nää käy niinkin. Ole hyvä. Kaupunginvaltuusto Keijo Kaunisto. Kaupunginhallitus Jyri Puustinen. Sivistyslautakunnan seutujaosto kaupunginhallituksen edustaja Jyri Puustinen. Vammaisneuvoston varajäsenyys Jyri Puustinen. Yhteistyötoimikunnan jäsenyys Elina Kuvaaja. Itä-Suomen päihdehuollon kuntayhtymän valtuuston varajäsen Soili Tonteri. Puheenvuoro oli Esa Tuovinen.
Arvoisa puheenjohtaja, siellä oli esitys Elina Brand, niin tuota, voiko hän, kun hän on kaupungin työntekijä, niin olla yhteistyötoimikunnassa? Vastaako hallintojohtaja tähän? Repliikki, kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Ainakin edellisellä kaudella kaupungin työntekijät pystyi olemaan. Oli myös tämän toiminnan puheenjohtaja, eli Minna Selkomaahan toimi myös siellä aiemmin. Ei ollut silloin aika kestänyt. Jos on kaupungin työntekijä, niin seuraava puheenvuoro, Matti Semi. Kiitos puheenjohtaja. Kuntalaki lähtee siitä, että niin, luottamus, siis työntekijä edunvalvoja, mikä on luottamus, työntekijäjärjestön luottamusmies ja luottamusmiesasemassa, niin se ei voi olla niin tämmöisen toimielinen jäsen. Ja myös onko ammattiosaston puheenjohtaja ei voi olla tämmöisen toimikunnan jäsen. Jos ei näitä tehtäviä ole, niin silloin kaupungin työntekijä voi olla tässä tehtävä. Kiitos. Ja sitten seuraava puheenvuoro Elina Kuvaaja lukee tuolla tekstinä, Elina Brandt. Kiitos puheenjohtaja. Juu, pyysin itsekin silloin varmistamaan jo aikaisemmin, että voinko siinä toimia, mutta jos voin toimia, niin sitten se on ok. Ja sitten tosiaan, että se sukunimi tulee nyt sinne oikein kirjattua, että ei ole Kuvaaja vaan Brand. Kiitos. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, Kati Hynninen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä nyt varmaan tulikin selkeys sitten asia, että voi toimia yhteistyötoimikunnassa, mutta tietysti vähän henkilökohtaisesti oudoksun tilannetta, että toimii yhteistyötoimikunnassa työnantajan edustajana ja on töissä kaupungilla, mutta se on ilmeisesti lain mukaan mahdollista, niin eihän siinä kun muistaa vaan millä puolella pöytää istuu. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, Raimo Hoikkalainen. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Kyllä se on ihan hyvinkin yleistä, että kaupunginhallituksen puheenjohtajakin on ollut jatkuvasti ja joka toinen vuosi on työnantajan edustaja ja joka toinen niin on voinut olla ja voi olla, ihan niin kuin Semin Matti sanoi, niin ne henkilöt ei voi olla, mutta toinen voi kaupungin työntekijöitä. Onko se sitten moraalisesti oikein tai ei, niin se on vasta toinen juttu. Kiitos. Vielä oli Marko Ruström, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Tuo mitä Semin Matti sanoi, niin se on juuri lainsäädännöllisesti tai lakitekstin mukaan oikein. Ja se mitä Koikkalainen tuossa ohimennen sanoi, että onko sitten moraalisesti tai muuten oikein, niin se on ehkä se, mihin meidän pitäisi varkaudessa alkaa. Se, että mitä on aikaisemmin ja viime vuosituhannella tehty tai viime valtuustokausilla tai sitä edellisellä kausilla tehty, niin meidän ehkä pitäisi alkaa siirtymään myös siihen, että mietitään niitä asioita, mitkä ovat moraalisesti oikein ja mitkä näyttävät hyvältä kaupunkilaisten tai kuntalaisten suuntaan, ettei tule tuommoisia ristiriitaisia, että tulevaisuudessa mietittäisiin näitäkin, ei pelkästään sitä lakitekstiä, vaan myös sitä, että miltä se näyttää kaupunkilaisten silmiin, että piiri pieni pyörii. Seuraava puheenvuoro, Kaisa Hartikainen-Herronen. Kiitos puheenjohtaja. Asia on juurikin noin kuin Markko Ruuströmi sanoi. Sen verran korjaisin vielä sitäkin puheenvuoroa, että omasta mielestäni se ei ole niin kuin, että miltä se näyttää, vaan se, että se päätöksenteko on läpinäkyvää ja avointa. Eli kyllä tässä niin kuin itse, jos olisin kuntalainen, niin pientä epäilyksen varjoa heittäisin, että onko se eettisesti ja moraalisesti oikein toimia näin, mutta se on teidän ryhmän, tai itse asiassa ei teidän ryhmän, vaan anteeksi, SDP-ryhmän sisäinen asia. Mutta kuntalaisten näkökulmasta varmastikin niin herättää taas sitten kysymyksen, että näissä henkilövalinnoissa, että niin kuin oli, Markko sanoi, pieni pyöri, mutta sillä te menette, suurin ryhmä menee ja ei me auta kuin tukea sitten tässäkin, mutta ei se pakko ole. Mutta ehkä se, että saataisiin tämä muuttumaan, tämä päätöksentekokulttuuri avoimeksi ja luottamusta herättäväksi, sitä se ei ehkä tällä hetkellä kaikilta osin ole. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, Elina Brandt. Kiitos puheenjohtaja. Ja niin kuin tätä sanoinkin jo aikaisemmin, että itsekin kysyin sitä, että onko se nyt sitten niin kuin
varmasti ok, että siinä tehtävässä toimisin. Ja nyt kun tämän keskustelua aiheuttaa, niin minäpä esitän, että valittaisiin Pulliaisen Paula siihen minun tilalle. Että ei valittaisi minua, vaan Paula Pulliainen yhteistyötoimikuntaan. Kiitos. Sopiiko kaikille tämä muutos, että Paula Pulliainen valitaan? Ei vasta puhe. Paula Pulliainen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Minun tilalleni tarvitaan sitten varajäsen YT-toimikuntaan. Valittakoon sekin sitten jossain välissä tai vaikka nyt. Seuraava puheenvuoro, Jorma Saattavainen. Kiitos puheenjohtaja. Se, että Elina koki tuossa luopuvansa tästä hommasta, niin kunnioita sitä ja kannatan Paulan valintaa tuohon Elinan tilalle, mutta se, että tuo varajäsen sinne, niin ei mulla ole tässä esittänyt ketään tässä, että tarviiko se nyt esittää vai mitenkä mennään? Voi esittää myöhemminkin, ellei ole nyt esittää. Seuraava puheenvuoro, Marko Roström. Semmoinen kommentti tuohon, että noin selkärankaista toimintaa, kun Elina tuossa esitti, niin on hienoa kuunnella, ja häntä kannattaa kyllä teidän käyttää monessa muussa paikassa. Tämä selvästi osoittaa sen, että on selkärankan ihminen. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätetään keskustelu ja hyväksytään kaupunginhallituksen esitys ja myönnetään eroja aiemmin mainitulla tavalla henkilövalinnat.